Ei. Mitä Mitä Ei muuta kuin matkaan. Ahaventa. No ja haukea. Haukea ja ahaventa. Haukea ja ahaventa. Mitä meitä jäi? Pelastusliivit, juomapullo ja meikän GoPro. Ja 1 GoPro. No. Pikkureissu, niin ei se haittaa. Saattaa olla joku ahveli. Sama kai se on laittaa. Eipä sitä häviäkään. On vaikea kun mä oon täällä. Niin. Sinne ensimmäinen. Älähän saakeli, jos siitä nappaset. Päivän eka kala, mikä sieltä tulee? Onko ahave? Onpa pieni. No, ei ihan hyvän kokoinen. Sieltä ensimmäinen ahave. Tuppa ne alas siitä, jos me mennään kiveen päälle, niin siellä nyt suoraan vettä. Lähdetään sitten tuon saareen eteen. Vetoustella. Tässä vois kyllä vetoustellakin. Kokeillaan sitä matoonkin aikaa. Yksi matonki ja 2 virveliä. Talvella tuli pilkillä hyvin, katsotaan tuleeko kesällä. Kala on kiinni, mutta aika pieneltä tuntuu. Mikä se? Mini pieni aha. Mä laitan tää aika syvälle. Perhana, että on pieni. No, eipä siinä. Onko kuha vai hauki? Hauki! Perhana, että oli ärhäkkä. Onko sullakin? Aha, en sieltä tullut. Nyt aika tulee sitä kallaa, mutta pientä tulee. Pieni hauki ja pieni ahave. No ei tää oo pieni. Tommonen pieni hauki ja
Ihan hyvän kokoinen ahaven sieltä. Pikkuahaventa pikkuahavenen perään. Tämä se on se meidän pilkkipaikka ja tästä tulee kesälläkin perhanasti ahaventa. Tämä se ei petä. No niin nyt mulla on tää. Niin. No kumminkin. Oi. Ei. Kuka on heitänyt? Pitääkö minunkin heittää sinne? No ei tarvi. Oi, sul Maksilla on. Mä kato. Isolta ahavelta. Näin pääsi. Pääsi irti. Ei. Meikälankala tuntuu hyvältä ahvenelta ehkä. On hyvän kokoinen ahave. On. Iso. On. On kyllä haalea värinen. Kaikki on ollut vähän haaleita se hauki. Niin. Nyt tuli iso ahave. Tuo meni syötävä. Näytäpä. Mitä? Paska, se on vähän. Näytäpä sitä kallaa. Miten tää on näin haalea? En tiedä. Kotia kohti. Tääpä roiski niitten kanssa. Oliko kalla? Vähän. Muutama hassu ahave. NYT. No puita pitää. Miten tämä on nyt näin rankka? Alkohan se liikkuu.